vaan moi. Nyt on vähän tällainen öinen keli. Ja pikkasen häiriötekijääniä voi kuulua taustalta. Ja varmaan kuvasta huomaatte, että jotain ihmeellistä on tapahtunut. Mä sain vartti sitten käteeni tällaisen TTX-teknikin PS3 ja PClle soveltuvan ohjaimen. Kuva näkyy ruudussa nyt. Ja niin. Tää on joku halppisversio vissiinkin, mutta silti ihan hyvä näin alkutuntuma. Ainakin. Näppäimet on vielä vähän hukas, koska mä en koskaan aikaisemmin pelannut edes PlayStation-ohjaimella niin kuin paljon. Mä en tiedä vielä, että mistä me kunnolla päästään raktoriin, mutta sen mä tiedän, että miten sitä ajetaan, joten eiköhän se ole hyvä alku. Sitten mä pidän näppäimistöä tuossa vieressä, sillä mä pystyn tekemään asioita, jos kaikki komennot ei muistu mieleen. Ainakin valot mä osaan jos laittaa tässä, joten se on ihan hyvä alku. Mut sanokaa sitten kommenteissa, kumpi on parempi. Näppäimistöpelailu vai tää ohjainpelailu? Pitäisköhän meidän mennä kaataa puita siltikin? Varmaan mä tuun käyttämään tätä ohjainta sitten jollain tavalla jossain muissakin peleissä. Puimuri. Mistä mä pääsen pois raktorista? Mikä oli E? Se oli ei. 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 Noin. Kolmio. What? Mitä ihmettä on tapahtunut? Pysäköinkö mä tän viimeeksi tähän? Kertokaa ihmiset. No. Jotain outoa nyt kumminkin tapahtuu. Saisinkohan mä jostain moottorisahan käteeni? Täh? Aha, näin! No nyt mä menin heti sotkemaan sen sitten. Oli kolmia. Noniin. Sitten pitäis päästä pullua. Aha, tää kääntää moottorisahaa, selvä. Aha. Kyykkyyn pitäis päästä jollain nappulalla. Tossa on valo. Hyppiminen. Toi on toi. Tää on sairaan hankalaa. Joo, moottorisahan toi. Mikä on select? Mitä mä sillä voin tehdä? Hankalaksi ihan oikeesti. Pitäis opetella komennot kunnolla.
Ei. Vähän hyppääminen. Mun mielestä silloin ei toimi. Tästäkin saa valot. Damn it. Sitten toi vie kauppaan valot. Hyppääminen. Just. Tää on nyt hankalaa. No sittenhän me otetaan vanha kunnon näppäimistö ja käytetään sitä osana tätä meidän pelailua. Eli mennään tähän nyt. Toi pitäisi kaataa. Kun me päästä kyykkyyn. Tosta pääs kyykkyyn. Mitä painamalla me nyt saadaan liikutettua meidän moottori saadaan haluttuun asentoon. Ja se liikkuu näin. Tää on muuten hankalaa tällä ohjaimella. Ei tää onnistu. Ei pysty kaatamaan puuta ohjaimella, joten tää nyt menee vähän tällaiseksi harjoitteluksi tällä kertaa, mutta valitettavasti. Koska tää ohjaimen saaminen tuli mulle itsellenikin aivan yllätyksenä. Maksoi jotain 17 euroa kai puolen peleistä. Mutta hiirellä ja näppäimistöllä kaadettiin puu. Saadaanko me karsittua tätä puuta tällä moottorisahalla? Mistä mä ylipäätään voin sahata? Uskokaa tai älkää, mutta tää on hankalaa ohjaimella. Toi oli nyt toi. Varsinkin kun ei osaa komentoida. No. Ärsyttävä ominaisuus. Kerrassaan todella ärsyttävä. Tää vaatii ihan oikeesti sorminäppäryyttä, jos yrittää karsia puuta ohjaimella. Ehdotelkaa kommentteihin, mihin ohjainta pystyy käyttää paremmin. Ei ainakaan. Se on ihan varmaan siellä näin. Näin. Mutta eikö esimerkiksi Job käytä GTA-ohjainta? Oliko näin? Paitsi että niillähän on, Jopilhan on se Xboxin ohjaaja ja sitten se Steam Controller, mikä se on se Steamin oma ohjain. Mitenköhän tää...
ei tällä yksinkertaisesti pysty oikein pelaamaan tätä. Mutta joku muu peli, ehdottakaa tai kertokaa, mihin tota pystyy käyttämään. Eli toi on samanlainen kuin PS3:ssa USB:llä olevat ohjaimet, eli toi sopii niin tietokoneisiin kuin PS3:iin. Ja hinta oli jotain alle 20 puolen kuun peleistä. Eli halpa, mutta toimiva ja erittäin kevyt. Mä aluksi ihmettelin, että onks tossa edes sisuskaluja. Mut kai siinä sitten on. Kerran se toimii. Kuinkohan mä olisin selvinnyt tästä tilanteesta, jos mulla olisi ollut ohjain käytössä. Noin. No niin, sitten takaisin traktorin kyytiin. Oikein onnistu taas tänään selkeästikään. Noniin. Just joo. Parempi ehkä, kun me unohdetaan tän farmiin pelaamisesta toi ohjain. Ei onnistu ainakaan meikäläiseltä. Ja sit vielä se, että onks ton ohjaimen ajurit edes kuin sopivat tähän Windows 10. Sekin vielä. Oho. No niin, ehkä me ajetaan suoraan sinne myyntipaikalle, niin ei tule mitään lisäprobleemia. Ajamisesta tää on ehkä parempi näppäimistö, ettei tarvi nykyttää, mut sit on ongelma se, että meneekö se sit liikaa tää kääntyvyys. Kattokaa nyt, kun meikäläinen ajelee tällä ohjaimella tätä traktoria, niin on se ehkä vähän hankalampaa. Tätä yhdellä kädelläni, koska toinen käsi on hiiressä. Tää kuvakulman säätö on vähän onneton. Mut tällainen säätöjakso. Tää 13. osa. Oli tällainen säätö. Elikkä TTX Technic Universal Wired Controller
toimii PS3:lla ja PC:llä. Mutta kiitos tästä jaksosta tosiaan. Tää oli vähän tällainen turha jakso, kun mä luulin, että toi pelaaminen tuolla jutulla on helpompaakin. Ja sillä viisi. Me lopetellaan tää jakso tähän. Se olisi mun puolesta. Moikka moi!